Ja niinhän siinä kävi, että Alexander Stubb voitti presidentinvaalit. Hänestä tulee Suomen tasavallan 13. presidentti. Minkälaisen presidentin Suomi saa? Tästä keskustelemassa nyt Iltalehden pääkirjoitustoimittaja Greta Karvala ja Ilta-Sanomien yhteiskuntatoimituksen esimies Hanna Vesala. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos. No niin, vaalit on nyt lusittu ja tekin olette tehneet ihan massiivisen duunin, mutta niin ovat tietysti ehdokkaatkin. Mä kysyn tähän alkuun, että kun tietysti molemmat tunnette Alexander Stubbin niin haastateltavana, mutta myös henkilönä, niin miten tämä yksityishenkilö Stubb eroaa siitä Stubbista, joka me ollaan nyt nähty tässä presidenttikampanjasta? Minkälainen tyyppi hän on? Greta? No mä en tunne häntä mitenkään henkilökohtaisesti, vaan niin kuin haastattelujen taustalla ja sillä tavalla olen tavannut ja jossain tämmöisissä niin kuin kulisseissa hieman. Mutta hän on mielestäni vielä rennompi, vitsaileva, heittää aika niin kuin kunnollistakin läppää ja sitten toisaalta sellaisessa niin kuin tiukassa tilanteessa kovempi. Siis semmoinen niin kuin voi olla aika kovakin niin kuin, tai silleen tiukka. Millä lailla se näkyy? No, en mä nyt mene yksityiskohtiin. No nyt mennään. Ei mennä yksityiskohtiin, mutta hänessä on tiukkuutta. Ehkä semmoista, mikä ei tässä kampanjassa nyt näkynyt niin, koska hän oli niin hyvän tuulinen ja syleilevä ja kehui kaikki, mutta hän osaa myös olla kyllä tiukka. Niin mä luulen, että Alexander Stubb, en mä tiedä onko se erilaista kuin mitä näkyy tässä kampanjassa, mutta Alexander Stubb on varmaan kulisseissa aika sellainen pikkutarkka ja hän haluaa valmistautua erittäin hyvin kaikkiin julkisiin esiintymisiin ja käydä ne asiat läpi ja faktat. Ja nyt huomasimme, että tässä presidenttikampanjassa hän koko ajan teki kaikenlaisia luetteloita erilaisista asioista ja aseista, mitä meillä on, ja koska ei halunnut varmasti mitään 90%, sori siitä, vahinkoa, mutta hän on mun mielestä epämukavuusalueella silloin, kun hänelle tulee eteen jotain yllättävää, johon hän ei ole pystynyt varautumaan, ja silloin niin hän voi olla vähän sillä lailla, että hakee sitä, että mitä mä nyt tässä sitten oikein sanoisin. Eli hän tykkää perehtyä ja valmistautua ja paneutua asioihin. Joo, hän ei halua tulla yllätetyksi. Joo, ja kyllä, ja jos ei mene ihan niin kuin 100%, niin se kyllä näkyy hänen naamastaan, että hän ei ole niin kuin tyytyväinen. Perfektionisti, ehkä sitä luokkaa. Tietysti nyt sanottu, että nyt yksityishenkilö Alexander Stubb lakkaa olemasta. Ja Stubbista tulee instituutio. Hänestä tulee osa meidän presidentti-instituutiota. Miten hänen elämänsä nyt sitten muuttuu? Musta oli eilen mielenkiintoista. Olin kaupungintalolla siinä vaalivalvojaisissa ja jo siinä se hetki, kun hän saapui siihen median eteen siellä ensimmäisen kerran, niin siinä oli, että tämä ikään kuin muodonmuutos oli jo tapahtunut. Stubb puhui niin kuin vielä entistä hitaammin. Jotenkin hän oli niin kuin hirveän vakava ja niin kuin sellainen, siitä puuttui kaikki sellainen tietynlainen energia, joka hänessä oli näissä vaalitenteissä. Niin tänään mun mielestä sitten tuli myöskin esille siinä, kun hänellä oli ensimmäinen tiedotustilaisuus, niin hän oli laskeutunut sellaiseen jonkinlaiseen instituutioon. Kyllä. Niin. Ja jos nyt ajattelee, että miten Alexander Stubb muuttuu, niin hänellä on kyllä niin kuin takaraivossa se kaikki mediahöykytys pääministeriajaltaan. Ja hän on itsekin myöntänyt sen, että hän ei ehkä tajunnut sitä instituution merkitystä. No hän oppi sen kantapään kautta ja nyt niin kuin Hanna hyvin kuvasi, että miten se instituutio on ikään kuin jo laskeutunut, vaikka hänet sitten virallisesti nimetään vasta maaliskuun ensimmäisenä päivänä, niin se on kuitenkin hänessä ja tämmöinen niin kuin vakavuus. Ja tietysti sitten se, että hänellä on koko Suomen paino harteillaan tässä vakavassa maailmanajassa ja hän tietää sen. Että se on, itse kukin varmaan olisi hieman vakavoitunut tämmöisen paineen alla. Hänhän aloittaa nyt tietysti presidenttinä ihan täysin toisenlaisessa tilanteessa kuin Sauli Niinistö 12 vuotta sitten, että maailma on hyvin toisenlainen ja maailma on hyvin paljon pelottavampi itse asiassa nyt. Miten meidän presidentti muuttuu, kun Stubb tulee siihen ja Niinistö lähtee? Mä luulen, että Alexander Stubb haluaa painottaa kuitenkin, vaikka hän on ehkä niin kuin hyvin nuorekkaan oloinen ja näin henkilönä, niin mä luulen, että hän haluaa kuitenkin olla hyvin niin kuin vakavasti otettava tässä tehtävässä. Mutta varmaan sellainen, on pohtinut sellaista, että saadaanko me ikään kuin vähän toinen Sanna Marin tässä näin, että hän on myöskin hyvin kansainvälinen, tai Marin ei ollut pääministeriksi tultuaan kansainvälinen, mutta on nyt sitä, niin meillä hän varmasti saa tosi paljon näkyvyyttä ulkomailla ja me ehkä voimme jäädä tänne katselemaan taas sitä, kun
presidentti antaa ulkomailla haastatteluja ja Joo, sitten siteeraamme niitä tässä. Siteeraamme, joo. Mutta ei ole huono asia, että Suomen presidentti on kiinnostaa ulkomailla. Kyllä, ja kun tänään tuossa tiedotustilaisuudessa katsoin, niin hän vähän väläytti tätä kabinetin koostumustaan, että sinne tulee NATO-osaamista, sinne tulee joku rauhan ekspertti ja sitten tietysti, koska presidentti pitää yhteyttä ulkoministeriöön ja puolustusministeriöön, niin joku sellainen ekspertti, mutta että jää puuttumaan tämä Putin kuiskaa ja Venäjä-osaaminen ihan tietysti sen takia, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja meillä ei ole poliittisia suhteita, mutta sikäli saadaan ainakin erilainen, hyvin länsimielinen, länteen suuntautunut presidentti. Niin. Sauli Niinistöhän pidettiin tosiaankin Putin kuiskaajana, että hänellä oli läheiset suhteet Putinin kanssa ja nämä suhteethan tietysti loppuivat siinä vaiheessa, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, mutta että miten meidän niin ulkopoliittinen Stubbhan on painottanut tosi paljon Yhdysvaltoja ja hän on jopa sanonut, että Suomi olisi Yhdysvaltojen 10 läheisimmän liittolaisen kanssa. Tämä ei kyllä mene minulta läpi, mutta näin on, että hän on jo kertonut, että hän lähtee Washingtoniin ja menee kongressiin ja edustajainhuoneeseen ja Norfolkin tukikohtaa ja hän painaa joka paikkaan sinne, mutta enää olemme tottuneet tähän asti odottamaan, että saamme Yhdysvalloista kutsuja ennen kuin suuremmin visioimme sinne menemistä, mutta kyllä. Tämä on uusi aika. Kyllä joo, ja Iltalehden haastattelussa hän sanoi sitten, että kun mä kysyin, että miten hän, jos Trumpista tulee seuraava presidentti, että miten hänen kanssaan tulee toimeen, niin olisi valmis menemään golfaamaan ja häviämään Suomen puolesta. Niin. Tasavallan presidentti johtaa ulkopolitiikkaa tietysti yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa ja Sauli Niinistö piti tässä aina tämmöisen pitkän ajatusviivan tauon tässä yhteistoiminnassa. Niin miten tämä muuttuu nyt, kun Stubb tulee sinne? No Stubbhan on sanonut vaalikampanjan aikana ja on sanonut tänään siinä tiedotustilaisuudessa, että hän lausuu tuon lauseen nopeasti. Miten ilman taukoja? Hänelle ei ole tällaista, ainakaan vielä tässä vaiheessa. Katsotaan sitä, että Niinistöhän on halunnut markkeerata sitä, että presidentti nimenomaan johtaa sitä ulkopolitiikkaa ja näinhän onkin, mutta Stubb haluaa olla yhdistävä tekijä ilmeisesti tässäkin, koska sehän oli hänen kampanjansa idea. Kyllä, ja nyt kannattaa kiinnittää huomioon siihen, että kokoomuksella on värisuora. Siellä on ulkoministeri, puolustusministeri, pääministeri ja nyt presidentti kokoomuslaisia. Ja kun ne siellä TP-UTVassa kokoontuvat, niin siellä on niin kuin samanhenkisiä, samanmielisiä henkilöitä. Toki myös vähän kilpailijoita keskenään, vaikka Häkkänen, Valtonen ja miten se dynamiikka sitten siinä toimii. Niin se on mielenkiintoista nähdä, koska kaikki ovat niin kuin hyvin valovoimaisia, karismaattisia, vahvatahtoisia poliitikkoja, niin ei se silti välttämättä ihan helppoa ole, vaikka ollaan saman puolueen väkeä. Tästä on jonkun verran puhuttu tästä kokoomuksen värisuorasta nyt, että kun Stubbista tulee. Totta kai se tilanne on jo tällä hetkellä ollut se, kun meillä on ollut kokoomustaustainen Sauli Niinistö siinä presidenttinä, mutta että hänet ehkä koetaan, että hän on jo vähän niin kuin kauempana puolueesta, mutta että kuin Stubb. Niin näettekö te tässä ongelmia tai jotain haittoja? Tai vai kenties hyötyjä, että siellä on kokoomus värisuora? No onhan se tietenkin aina hyvä, että siinä keskustelussa olisi siis niin kuin paljon puolueita ja isoja puolueita ja niin kuin, että se ei olisi vain yhden puolueen hallussa. Mutta en mä nyt näe tässä varsinaisesti mitään ihan jättisuurta ongelmaakaan. Ja sitten ehkä nämä muut puolueet voivat kysyä itseltään, että mikä on mennyt pieleen, kun nämä positiot ovat nyt tällaisessa jiirissä. Että kyllähän siinä olisi ollut mahdollisuutta vaikka SDP:ssäkin laittaa vähän enemmän ehkä panostusta tähän presidentinvaaliin, mutta tämä valta ei tainnut tässä vaiheessa SDP:tä riittävästi kiinnostaa. Kyllä, ja perussuomalaiset olisi voinut ottaa vaikka puolustusministerin pestin, mutta se annettiin nyt sitten kokoomuslaisille. Ja kyllä itse näin sen sillä tavalla, että siellä olisi tosiaan hyvä olla sitä dynamiikkaa, vähän haastamista. Jos siellä olisi ollut Haavisto, niin se tuo jo heti sellaista, koska niin kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikka muuttuvassa ajassa paljon tapahtuu, niin kyllä siellä pitää olla niin kuin niitä haastajia kanssa, jotka haastaa näkemystä. Ja Niinistöhän on käyttänyt tätä, että hän on sparrannut niin kuin mielelläänkin eri mieltä olevien kanssa niin kuin näkemyksiään, että siinä se tavallaan kirkastuu. Että jos kaikki on niin kuin jees, mennään näin, niin sitä ei ehkä välttämättä ehditä reflektoida niin kuin kaikilta puolin. Jotenkin niin kuin tuossa äsken sanoit, niin mulla on vähän semmoinen tunnelma, että ei tule olemaan tässäkään kokoonpanossa sellaista, että kaikki on vaan, että jees, Alex, näin tehdään.
mitään, vaan eiköhän siellä löydy ihan sisältäkin niitä kriitikoita, että eikö se sanota, että kokoomuskin on hyvä sekoittamaan omat asiansa, niin kuin, mutta tätä on samaa vikaa on kaikissa muissakin puolueissa, että en tiedä, onko se heidän erityinen ongelmansa. Katsotaan nyt vielä vähän tätä vaalikampanjaa ja tavallaan tätä tilannetta, että mihin me ollaan nyt päädytty, kun kesällä vielä oli Stubbi, hän ei ollut silloin vielä tietenkään ilmoittautunut, mutta hänen nimensä oli noissa analyyseissä kovasti mukana, niin hän oli 5% viime kesänä. Ja nyt hän voitti vaalit, 51,6% äänestä, niin miten tämä temppu tehtiin? Mitä oikein tapahtui? No tässä on tämmöinen klassinen vanha amerikkalainen menestyskonsepti, että myönnä virheesi, syleile vastustajasi, ole positiivinen. Tämä ainakin joskus Amerikassa, Yhdysvalloissa toimi tämä konsepti ja Alexander Stubb otti tämän käyttöönsä aika menestyksekkäästi ja sitten heillä on aivan valtava vaalikoneisto kokoomuksella kokemusta ja Stubbilla on hyvät neuvonantajat tähän kaikkeen vaalikampanjointiin liittyen ja sitten rahaakin tuli riittävästi. Niin siinä oli hyvä startti. Hän oli tavallaan jo niin kuin noussut tämän Ukrainassa alkaneen sodan niin kuin myötä, niin huomasi selkeästi, että ihmisiä alkoi kiinnostamaan niin kuin hänen niin kuin analyysinsä tästä tilanteesta. Kyllä. Ja hän sai niin kuin hän on itse kertonut, että hän otti tällaisen roolin, että hän selittää Suomen toimintaa tässä tilanteessa niin maailmalle ja Mika Aaltola selitti sitä suomalaisille. Hänellä oli semmoinen, että hän teki tätä tulemistaan ja sitten hän teki sen oikein niin kuin tässä tuli esiin, että hän nosti ne kaikki ongelmat heti niin kuin pöydälle siinä alussa. Mutta hän on myös ihan äärimmäisen kova kilpailija, huippukilpailija, triatlonisti, joka osaa ajoittaa myöskin oman huippukuntonsa. Hän lähti tässä välissä vähän joululomalle ja sitten hän tuli sieltä kiriviikoilta ja tavallaan tämä vauhti ei tässä koneessa missään vaiheessa myöskään hiipunut pätkääkään. Joo. Ja yhden noston vielä tekisin siitä, että mikä tämän mahdollisti, niin oli se, että Alexander Stubb kävi ulkomailla ikään kuin puhdistautumassa tästä Kyllä. kaikesta kotimaan kuonasta ja ryönästä, joka hänen tarttui silloin varsinkin pääministeri ja valtiovarainministeri aikana. Ja se, että kun hän hävisi kokoomuksen puheenjohtajuuden, niin siinä oli tämmöinen puhdistautumisjakso, joka niin kuin mahdollisti sen, että voi yrittää uutta tulemista. Kyllä, aiemmin mentiin Suomen Pankkiin, niin tämä tapahtui nyt Firenzessä yliopistossa. Kyllä, ja Luxemburgissa EIB:ssä, mutta joo. Ja hän oli siinä aikana, hän oli 7 vuotta pois ja hän oli tosiaankin niin lähes tulkoon antamatta täysin haastatteluja suomalaiselle medialle, että taisi muutaman antaa, mutta eipä juuri mitään. Mutta sen vielä palaisin tuohon äskeiseen sen verran, että siinä kun hän suoritti tätä kilpailijoidensa kuoliaaksi halaamista, niin kyllähän se niin kuin näitä muita presidenttiehdokkaita niin kuin nyppi aivan sairaasti, että siis he kokivat sen tosi alentuvana niin kuin tavallaan kohteluna, mutta minkä sille tekee, eivät he pystyneet sitä mitenkään yhteistoimin lopettavaankaan. Kyllä ja sitten Alexander Stubbin tämmöinen vaalitaktinen 3 pointtia ja selitykset, niin hän saa hyvin tilaa sitten keskusteluissa tällä tietyllä niin kuin analyysitavallaan, millä hän vastaa kysymyksiin. Mitenkäs sitten Pekka Haavisto, kun hän oli pitkään ennakkosuosikki ja hän oli nyt niin 3. kertaa menossa ja kakkoskierroksella ollaan oltu useita kertoja aikaisemminkin ja hyvin tiukka kisa. Haavisto yritti nyt sitten niin viimeisellä kierroksella tai viimeisellä viikolla itse asiassa vasta vähän haastaa sitä Stubbia, mutta oliko se haastaminen oikea taktiikka, tuliko se liian myöhään vai olisiko se pitänyt jättää välistä kokonaan? Jos nyt katsoo vaalipäivän ääniä, niin siinähän hän voitti Stubbin, että sikäli voi sanoa, että se toimi se haastaminen ainakin johonkin määrään mittaansa, mutta itse arvioin, että se tapahtui ehkä vähän liian myöhään. Että jos se valittiin taktiikaksi ja se taktiikka ikään kuin kantoi hedelmää vaalipäivään, niin olisihan se kannattanut ajoittaa edes sinne niin kuin vielä viikkoa aikaisemmin, että se olisi ehtinyt vaikuttaa sitten ennakkoa niin paremmin. Mä oon täysin samaa mieltä siitä, että se alkoi niin kuin liian aikaisin. Ei tässä maailman ajassa voi käydä mitään niin kuin likaista höykytystäkään, että Pekka, sinä olet alholissa sitä ja tätä tehnyt. Tällainen ei olisi mun mielestä sopinut tähän näin. Mutta näistä asiakysymyksistä, joita tässä oli, niin niistä olisi voitu mun mielestä käydä tätä linjaeroa tai Haavisto olisi voinut pyrkiä siihen, mitä hän teki viimeisessä testissä. Niin
aiemmin. Kyllä. Mutta hän oli siihen jostain syystä, tai olen ymmärtänyt, että hän oli hyvin haluton niin kuin myöskään. Kyllä. Se ei ole hänelle niin kuin luontainen piirre. Näissä taustakeskustelussa on niin kuin sanottu ja kerrottu, että Haavistolle on yritetty ikään kuin viestiä sitä, että jospa aloittaisit vaikka niin kuin asiallisen haastamisen jo vähän aikaisemmin, mutta se ei ole ihan niin kuin istunut hänen pirtaansa. Paitsi sitten varsinkin tässä Ylen vikastentissä. Niin, mutta nämä oli siis kaiken kaikkiaan, nämä oli erittäin tavallaan niin tämmöiset leppoisat ja korrektit ja kohteliaat vaalit, että media kohteli poliitikkoja aika korrektisti, mutta sitten poliitikot myös tai ehdokkaat myös toisiaan. Joo, kyllähän kauheasti se kiinnitti maailmallakin ruotsalaiset kiinnitti siihen huomiota, että he eivät oikein ymmärrä, että kuinka täällä voi olla näin sopuisaa tämä vaalikamppailu. Ja siis hyvähän se on, että tässä maailman ajassa näissä vaaleissa tämä oli sopuisaa. En mä sano, että politiikassa ei mikään itseisarvo, täytyy aina olla riitely ja niiden mielipiteiden kohtaaminen. Että sinällään Kyllä. ihan ok, mutta... Joo, turvallisuuspolitiikassa tärkeää Suomelle, pienelle maalle, on tietynlainen yhtenäisyys ja se, että niin kuin kansaa ei jaeta niin kuin repivästi kahtia. Mutta asioista voidaan olla eri mieltä ja kyllähän media nosti Venäjä-taustoja ja kaiken näköisiä linjaeroja kaivettiin. Kaivettiin kaikki varmasti, mitä nyt oli kaivettavissa, että niin kuin faktojen kautta sitä tehtiin ja niin kuin tuotiin ehdokkaiden eroja, mutta niin, Haavisto jätti käyttämättä monta pelinpaikkaa, sanoisin näin. Yhdistävä tekijä oli siis Stubbin teema ja hänen sloganinsa, niin kuinka yhdistävät nämä vaalit oli vai jakaantuuko tässä nyt kansa? Nämä oli hyvin nähtiin nyt varmaan ekan kerran, että he olivat tehneet tällaisen diilin, jossa Stubb meni sinne Haaviston valvojaisiin ennen omia valvojaisiaan ja se on kyllä niin kuin... Vähän niin kuin itse kuulin, että näin on sovittu, niin mä ajattelin, että mitähän tässä niin kuin tulee, että tämä kuulostaa vähän erikoiselta ajatukselta, mutta hyvinhän se sitten siellä meni ja tavallaan siinä oli se idea, että tästä se lähtee se Suomen yhdistäminen. Kyllä, ja tämäkin idea oli tullut kuuleman mukaan Stubbilta, että hän oli ehdottanut tätä niin kuin, että... En ajatellutkaan, että Pekka oli ehdottanut tätä, arvasin, että yhdistävä tekijä oli ollut asialla. Yhdistävä tekijä oli ollut asialla, mutta se, että yhdistääkö tai erottaako tämän, niin kyllähän nyt puolet suomalaisista niin äänesti Haavistoa ja sitten iso osa suomalaisia jätti äänestämättä tällä toisella kierroksella. Mutta toisaalta niin... Ainakin aikaisemmin on käynyt niin, että sinne presidentin taakse on sitten menty aika niin kuin vahvasti. Sinne mentiin Halosen aikana ja sinne on menty Niinistön aikana, että jotenkin niin kuin presidentti on sellainen hahmo, jos hän nyt suurin piirtein pärjää, niin kansalaiset tykkää. Ja tässä jää nyt vielä varmaan, tässähän on niin kuin se, että nämä oli 2 arvoliberaalia herraa, joten siis on kuitenkin ihan merkittävä osa suomalaisista, joilla oikein kumpikaan ei niin kuin näissä vaaleissa maistunut ja äänestysprosenttihan jäi aika alhaiseksi, että siinä on sitä yhdistävää tekijää haettava. Niin, kyllä. Mitä se Haavisto nyt sitten tekee, että pystyykö hän jatkamaan vaan opposition kansanedustajana tämän kaiken jälkeen? Voiko hän vielä 4. kerran lähteä joskus presidentin ehdokkaaksi? Mikä on Haaviston tulevaisuus? No siihen en usko, että hän 4. kertaa presidenttiehdokkaaksi lähtee. Ja Alexander Stubb jo viittasi siihen, että jotain rauhantehtäviä varmasti löytyisi Haavistolle. Sitten on tietysti eurovaalit. Vihreät varmaan himoitsisivat Pekka Haavistoa eurovaaliehdokkaaksi, koska Heidi Hautala jää pois. Ja Haaviston ehkä tällaisella laajalla suosiolla ja näin vahvalla jo ennakkokampanjalla eurovaaleja ajatellen, niin vihreillä olisi mahdollisuus saada vaikka 4 paikkaa parlamenttiin. Et vihreät varmaan toivoisivat tätä, mutta mitä Haavisto toivoo? Niin... Haavisto eilen illalla sanoi, että hän aloittaa tiistaina kello 12 alkavasta ulkoasiainvaliokunnan kokouksesta eduskunnasta ja sitten, että nyt tässä on ollut puolen vuoden vaalirupeama päällä ja hän ei niin kuin ainakaan tähän eurovaalitäkyyn nyt tarttunut, mutta sehän on politiikassa näin, että kaikki on mahdotonta ennen kuin siitä tulee mahdollista, eli en sitäkään sulkisi pois, mutta yksi paikka, mikä myöskin on auki, mitä tässä on pyöritelty, on se, että Alexander Stubb oli CMI:n hallituksen puheenjohtaja ja
tuo paikka voisi olla auki, mutta en tiedä, onko se sitten sellaista, mitä Haavisto haluaisi itse tehdä, vaan ehkä enemmän sitten juuri sellaista varsinaista rauhanneuvottelua kuin olla tämmöinen keulakuva. Puhutaanpa sitten vielä istuvasta tasavallan presidentistä, eli Sauli Niinistöstä, joka nyt sitten väistyy 1.3., kun Stubbista tulee presidentti. Minkälainen presidentti hän oli? No hän oli aika kokematon ulko- ja turvallisuuspolitiikan presidentti silloin, kun hän aloitti, taloudella profiloitunut. Sitä hän on jatkanut näissä arvopuheissaan koko kautensa. Sitten tämä slogan aktiivinen vakauspolitiikka on ollut niin kuin, sanotaan näin, että on ollut erittäin aktiivinen sekä Venäjälle, Kiinaan että Yhdysvaltoihin poikkeuksellisen hyvät suhteet onnistunut tuomaan. Eli aktiivinen on ollut sikäli niin kuin Suomen asian ajamisessa. Ja sitten tässä vakauspolitiikassa ei vienyt Suomea NATOon ennen kuin kansa sen hänelle esitti. Ei menty hyvällä säällä, ei ollut mahdollisuuksia. Hän aina sanoi, tai jossain haastattelussa olen kysynyt, että miksi ei nyt sitten menty sillä hyvällä säällä, että olisitte voinut sen tempun tehdä, niin hei, minä en olisi missään nimessä voinut tätä temppua tehdä, että siis siihen tarvitaan niin kuin muiden tahto, kansalaisten tahto, että se voi tehdä, ja mun mielestä tässähän menee hivenen niin kuin, sen taakse. Hän meni myös kansanäänestyksen taakse, joka sitten aika nopeasti ohitettiin tässä NATO-prosessissa, että riittikin eduskunnan tahto. Anteeksi, keskeytin. No en nyt enää muista, mitä olin sanomassa, mutta siitä, että hänellä tässä, että ensinnäkin 12 vuotta Suomen presidenttinä on kyllä todella pitkä aika. Että on hyvin vaikea muistaa enää 12 vuoden päähän niitä hänen alkuaikojaan, sinällään. Mutta tässä loppupäästä hän jää mieleen tietenkin tämä NATO-ratkaisu, miten se junailtiin ja miten tämä homma hoidettiin. Mutta kyllä Niinistöstä ehkä myöskin se, että hän oli erittäin taitava sitten tässä ainakin viimeiset 6 vuotta, niin mun mielestä näitä suhteita ja verkostoita luomaan niin kuin eri maailman johtajia ja pitää niitä yllä. Että hän oli kuitenkin, hänellä oli vaikka Angela Merkelin todella hyvät suhteet ja oli mukana tässä Navalnin siirtämisestä Saksasta tänne. Ja, että hän sai hyvät lonkerot. Niin kuin, kyllä, ja se oikeastaan niin kuin se oikeastaan johtui Venäjästä, Krimin miehityksestä lähtien, niin hänen niin kuin ulkopoliittinen, hän sai niin kuin sen mission, että mitä hän on, kuka hän on, koska siinä alkuvaiheessa hän oli niin kuin, hän oli jotenkin niin kuin, talous oli ja sitten nuorten asiat ja syrjäytyneet nuoret ja tällainen, mutta se oli vähän niin kuin hahmotonta, mutta sitten kun alkoi nämä vaikeat ajat, niin hänen roolinsa kirkastui ja hän oli niin kuin, hän teki kuitenkin ihan tällaisia kylmäpäisiä ratkaisuja muun muassa tapaamalla Putinin ja silloin oliko se Poroshenko, jonka hän tapasi. Ja siis tämmöisiä omia niin kuin aktiivisia muuvejaan niin kuin asioiden edistämiseksi. Ja Sauli Niinistö oli myös niin kuin äärimmäisen, tai on edelleenkin äärimmäisen suosittu presidentti. Että nyt kun Maikkari kysyi tässä taannoin, että kuka on ollut Suomen historian paras presidentti, niin se oli sitten Sauli Niinistö ihmisten mielestä. Ja hänen suosiolukunsa ovat aivan täysin poikkeuksellisia. Kyllä, ja hänhän on niin kuin oikein erinomainen populisti myös. Että hän on niin kuin kansan pulssilla ja kyllä niin kuin soittelee niitä oikeita naruja ja myöskin tämä hänen nuukuutensa ja tiukka taloudenpitonsa ja kanslian rahojen ja oman palkkion laskeminen, niin sellainen varmaan sitten osaan kansalaisista ainakin vetoaa. Luontoiltaan soittelu ja näin edespäin, mutta nostaisin tästä vielä esiin sen, että hän, kun puhuin näistä suhteista, niin hän tavallaan haluaa, tai tässä nyt sanoi, että hän ei tykkää tästä NATO-presidentti ja NATO-Suomi-ajattelusta, jossa he sillä tavalla varmasti tulevat niin kuin vähän eroamaan Stubbin kanssa, että Niinistö haluaa ikään kuin painottaa näitä suhteita myös näihin Euroopan johtajiin ja Alexander Stubb on se toinen jalka siellä Amerikassa jo niin kuin koko ajan. Ja Niinistö on ollut sellainen niin sanottu hämärtäjä, että hän vaikka Suomi on niin kuin viety NATO-yhteensopivaksi, on viety JEF-yhteistyöhön ja monenlaisiin pohjoismaista puolustusyhteistyötä on tiivistetty ja ostettu niin kuin ohjuksia maalle, merelle ja ilmaan, niin niistä ei ole meuhkattu. Ne ollaan oltu niin kuin hissun kissun ja toimittu niin kuin siellä alatasolla ja sitten muuten oltu hyvin niin kuin hillittyjä. Ettei mitään, että saa nähdä, että tuleeko tähän muutosta, että mennäänkö me nyt ryminällä ja kerrotaan kaikki asiat suoraan. Niin. Ja tästähän tuli oikeastaan tässä presidentinvaalin lopussakin, niin
tuli se, että tätä ydinasekysymystä ei nyt pitäisi nostaa niin kuin keskusteluun. Niinistö moitti. Haavistohan sitä koko ajan tässä niin loppuvaiheessa yritti nostaa, juurikin strategisista syistä varmaan. Kyllä, mutta toisaalta se niin kuin, mä ainakin tulkitsen sen niin päin, että hän nimenomaan, tämä oli pieni piikki niin kuin Stubbiin päin, koska Stubb haluaa tätä ydinenergialakia muuttaa ja mahdollistaa ydinaseiden kautta kuulun mahdollisesti se jossain tapauksessa kriisin tulleen Suomeen. Mutta mun mielestä Stubb on myöskin tässä on ollut tällaisia asioita, jotka niin kuin tuntuvat siltä, että presidentti Niinistö ikään kuin vähän sanoo Stubbille, että en ole samaa mieltä jostain asiasta, mutta Stubb, mikä on ainoa tie tietenkin siinä tilanteessa. Hän on pysynyt hyvin siinä. Hän puhuu erittäin korostetusti NATO-presidentistä ja NATO-Suomesta. Ja hän ei niin kuin rupea siinä sitten näissä omissa kannoissaan. Tai että jos hän haluaa puhua ydinaseesta, niin hän puhuu. Ja niin hänen tietenkin pitää tehdäkin, koska hän on se, joka tätä instituutiota nyt vie eteenpäin. Kyllä, mutta tuossa Ylen viimeisessä tentissä hän kuitenkin vähän liudensi sitä ja sanoi, että tämähän on viime kädessä eduskunnan asia tämä. Mutta energialaki. Ydinenergialaki, mutta NATO-presidenttiydestä hän ei tingi. Niin. Onko se jonkinlainen varjo Stubbille nyt, kun hän aloittaa? Ja tämä oli tosiaan tämä viimeinen kierros oli niin tasaväkinen Haaviston kanssa, että kun on ollut niin vahva presidentti kuin Sauli Niinistö ja nyt sitten tavallaan Stubb aloittaa siinä, niin minkälainen varjo se Niinistö on Stubbille? Vai onko se jonkinlainen varjo? Niin, aika paljon varmaan riippuu siitä, että minkälaista roolia Niinistö ottaa. Että Tarja Halonenhan Niinistön kaudella, niin hän ei kommentoinut näitä ajankohtaisia tai istuvalle presidentille kuuluvia asioita, paitsi sitten ehkä joskus vahingossa meni vähän sinne päin, mutta niin kuin, että ihan saa nähdä minkälaisen roolin Niinistö ottaa, paljon riippuu siitä. Mä jotenkin ajattelisin, että hän ehkä antaa myös seuraajansa toimia, kuten parhaaksi katsoo, eikä rupea. Mutta sitten jos joku asia alkaisi mennä hänestä aivan totaalisen niin kuin väärään suuntaan, niin voisin kuvitella, että sitten voisimme ehkä kuulla jonkinlaista yksityishenkilön ajattelua asiasta. Kyllä, ja voi olla, että jotain taustapuheluita ja vähän vuotoa jostain suunnasta jonnekin, että Minkälainen 6-vuotiskausi? Ihan tiiviisti tähän loppuu, Hanna, seuraavalla presidentillä Stubbilla on edessä. No aivan, todella vaikea ja se tuntuu vaan menevän vaikeammaksi niin kuin missä nyt ollaan, että Ukrainassa asiat eivät ole niin kuin ratkeamassa ja Yhdysvalloissa on todennäköisesti Trump voittamassa ja kaikki ne skenaariot, joita olemme nämä vaalitentit pyörittäneet Trumpista, ne kaikki pahimmat skenaariot, niin ne tuntuvat olevan niin kuin ehkä tässä toteutumassa ja sitten koko ajan tämä sotapuhe Euroopassa kiihtyy, että meidän pitää oikeasti satsata nyt jokaisen maan siihen omaan puolustukseen, mitä Suomi tietenkin on koko ajan tehnyt. Niin, siis sodan uhkan niin kuin varjon leijuessa yllä, niin se on varmasti vaikein paikka aloittaa presidenttinä kelle tahansa. No, toivotamme nyt onnea meidän seuraavalle presidentille ja kiitos oikein paljon teille ja kiitos myös katsojille. Ukkola kohti vaaleja loppuu nyt tähän lähetykseen.